suosittelen laittamaan vaikka vähän ääniä hiljemmalle, koska mä aion puhua tähän ja saattaa olla välillä vähän liian lähellä. Moi, tänään olisi vuorossa MS Champions ja mä oon tehnyt nyt kaikki aamutoimet ja pakkailuja ja kaikkea. Ja nyt mä vaan ootan, että Emma tulee. Ja miksi meidän keittiössä piippaa? Mitä meillä palaa? Täällä on joku ruoka. Toi oli joku lämpömittari. Mä en osaa laittaa sitä pois. Mä laitoin ton uunin pois, niin ehkä se helpottaa asiaa. Onneksi mä lähden kotoni. No, tää varmaan nyt palaa tää meidän koti, mutta ei se haittaa. Voisiko se Emma tulla? Ihan mä idea alkoi niinku ihan täydellisesti. Mä varmaan unohdan jotain. Ei se haittaa. Mä haluaisin mun selfie-tikun, mutta mä en tiedä mihin mä oon laittanut sen. Ihan oikeesti. Moi chat. Mä oon saapunut kisapaikalle. Ja nyt alkaa radan kävely. Moi. Ota, ei. Moi. Moi. Moikka. Moi, Solka sai tänään multa sen private-taksin, koska mä hain sen tänne kisoihin. Tunnin aikaisemmin kuin piti, koska mä ajoin vähän kovaa. Älä kertoa poliisille. Mulla siis... Joo, mä en ollut meikannut, ei tehnyt yhtään mitään, kun Emma laittoi, että joo, mä oon siellä kohta. Asu. Jee. Mä nyt vloggaan radan kävelyn. Missä on ykköseste? Eikö se sanottiin just vittu? Tossa. Gay-este. Vittu se video loppu. Äitillä on semmonen sateenpari, niin mä sanoin, että miksi on tommonen homo. Siis Ihana. mitään homoja vastaan. Ihana. Mä en oo nähnyt semmoista. Hyi, että tää on ihan kauheet ja... Mä lähden kotiin. Mä lähden kotiin. Miss vitus on kolmonen? Mikä on kolmonen? Älä hipelöi mua. Fire! Fire! Missä on kakkonen? Tuu tyhmä, se oli tuolla. Mun piti kuvata sellainen erillinen ääninvoimakkuusvaroitus ennen kuin mä aloitin. Koska mä saatan välillä vähän laittaa liian lähelle mun suuta tän mikrofonin. Ja sitten Niin. kaksi viimeistä estettä on sarja 8A ja 8B. Mä tykkään tästä kapeasta. Hyi että, miksi on noin kapee? No kun sit kaikki pääsee sen. Mä haluan mennä täysin. Mä haluan jälki-ilmoa tähän luokkaan. Mä jälki-ilmoan tähän luokkaan, koska mulla on siis ylimääräistä rahaa ihan vitusti. Mä luulin, että ne tuli joku 3 ihmistä. Miksi tää menee koko ajan pois päältä? Niin siis, varmaan jälki-ilmoon 50 cm, koska mulla on siis sellainen fiilis, että mä haluan mennä tänään ihan vitun kovaa. Ja mä siis aion mennä aloimestiksi niissä ihan sairaan kovaa, mutta... Nyt voi tulla Joo. myös. Ekaksi. Paitsi mun pitää... Voi... Moikka! Tänään me haastetaan MS Champions kisaajia ja kysytään, että mitkä luokat ne kisaa. Let's go! Mennään. Emma Linherät ja... Mikä sun nimi on? Sä olet just sanoa sen kyllä. No niin, mitkä luokat sä kisaat? 80 cm uusinta aika, aluemestaruus ja metri 5. Yes, mahtavaa. Etsitään seuraava... mikä se on uhri. Sehän näkyy tuossa takana. Mikä sun nimi on? Siiri. Mitä luokasta kisaat? 50-60 cm A2.0 ja se uusinta 8. Mahtavaa. Me ei voida koko ajan erityisiä, pitää nyt löytää jotain ekoja. Mikä sun nimi on? Stella. Mitkä luokat sä kisaat? En mä tiedä, 80, 90 metri ja metri 5. Mahtavaa. Yes, let's go. Moi, mikä sun nimi on? Isla. Mitkä luokat sä kisaat tänään, jos kisaat? 80 ja 90 metri. Mahtavaa. Hei, kisaatko sä tänään? Mä muuten vaan täällä. Noniin, mikä sun nimi on? Oona. Mitkä luokat sä kisaat? Tää taito, mä en tiedä mikä korkoinen, tää on yli nyt 30 tai 40 jompikumpi. Ja sitten 80 cm uusinta aika. Mahtavaa. Mikä sun nimi on? Saana. Mitkä luokat sä kisaat tänään? 80 A.2.1, sit aluemestis ja SM-rinki. Mahtavaa. Mikäs sun nimi on?
Irina. Mitkä luokat sä kisaat? 30 cm taitoarvostelu, sitten toi 50-60 aika, sitten 80 uusinta aika ja 90-100 aluemestis. Mahtavaa. Mikä sun nimi on? Helmi. Mitkä luokat sä kisaat tänään? 50-60 A20 ja 80 A21. Mahtavaa. Ujuma. No niin, mikä sun nimi on? Sopsu. Mitkä luokat sä kisaat tänään? 50-60 ja aluemestis. Mahtavaa. Eikö? Eikö sulla 50-60? Ei, onko se on 50? Onko se mukaan Se on 50. Mä tiedän. No niin, Siiri haastattele mua. Nyt haastatellaan vielä Salkaa, niin mikä sun nimi on? Salkaa. No mitkäs luokat sä kisaat sitten? 56, onko se 50-60? On se varmaan. On se varmaan. No joo, sitten kisaan 90 metrin sen aluemestaruuden ja sen SM-ringin ja sitten pisteratsastuksen. Eli kaikki luokat? Eihän. Melkein. Mä en kisaa taitoarvosta 17 euroa, koska mä jälki-ilmasin. Joo. Kiitos kun katsoitte tätä ihanaa haastattelua. Mä maksoin tosiaan kisamaksu hetki sitten jo. Oh my god, mun olkapäätä, kyynärpäät, ei kun kulmakarvoja kutittaa. Niin siis jälki-ilmasin siihen 50-60, miksi mun hiukset näyttää tuolta? Kuvaan. Se kuvaa koko ajan. Kuvaat sä YouTubeen? Moi. Ei oikeesti. Mä näen, mulla on lentokenttä mun otsalla. Moikka kaikille. Anyways. Moi, mä kisasin äsken mun ekan luokan ja se meni hyvin. Moi. Mä odotan, että mä pääsen kisaamaan, koska mä oon vika. Ja mä volttasin Hese äsken. Ihanaa. Kerttu valmistautuu. Rabarbar. Oisko mun vuoro olla jo? Kuvata Kerttua? Mä kuvaan itse. Haastattelu. Noniin. Miten meni? Hyvin. Oletko tyytyväinen rataan? Joo. Mahtavaa. Mun silmät vuotaa. Mä nauran liikaa, niin mun silmät vuotaa tossa. Moikka. Jes, mä saan oikein hyviä lähikuvia Salkasta. No niin, hyvä Salka! Hyvin menee! Hyvä! Ei hitsi mä kuvaan. Mä en voi kannustaa niin paljon, koska... Yes. Menin radan. Kuolin. Mäkin pyörryin. I'm gonna die in this house. Mä olin liian kiireinen syömässä Hesburgeria, niin unohdin kuvata Hesburgeria, mutta joo, nyt me katsotaan. Sä joit mun juoman. Nyt me katsotaan 80 cm uusinta aikaa. Ahistaa niin paljon. Moi. Mua jännittää niin paljon. Oikeesti. Siis mä varmaan menen ton niin huonosti, että mua hävettää ton radan jälkeen. Onneksi mä en mene tätä. Janosti. En poika ystävää. Hyvä Jila. Hyvä Jila. Jila menee ihan hienosti. Mä voin zoomata, koska mulla on vaan... Hyvä. Hyvä keskity. Hieno. Jaksaa. Hyvä. Yes. No niin, nyt pääset. Hyvä. Yes. Hyvä, pääset. Mene. Yes, hyvä, hyvä. Hyvä. Jaksaa. Hyvä. No niin, tossa toi äskeinen, joka meni. Mites meni rata? Siis... Tosi hyvin. Mahtavaa. Oisko ollut jotain, jota olisi voinut parantaa? Joo, mä olisin voinut treenata niitä oksereita. No mut se oli silti tosi hyvä rata. Mahtavaa. Hyvä poika. Hyvä! Hyvä! Se on tällä yhteen kannasta. Hyvä!
Ei se tarkeen sopi päähän. Hyvä. Super! Mahtavaa. Yes! Super! Pääset! Hyvä. Yes! Yes! Jaksat! Jaksaa! Hyvä, mennä. Hyvä! Super! Yes! Super. Keskity. Hyvä! Hyvä! Nyt kannustus mikki. Hyvä Imo. Sopii päätä, ei voi tarkentaa. Ei vittu, sopii päätä takaisin. Hyvä! Joo, helposti. Hyvä! Yes! Hyvä! Päästä helposti, super! Joo! Hyvä, ilman! Pääsee, pääsee! Lukemassa näkee aina, kyllä se on ja mahtavaa! Super! Noniin, Emma! Menit tosi hienon puhtaan nopean radan. Mikä sun fiilis? Vähän hengästyttää. Aika mood. Kysytään kans Irinalta. Irina. Säkin menit tosi hieno. Oliko se puhdas? Oli puhdas. Tosi hienon nopean puhtaan radan. Mikä on fiilis? No en mä tiedä, mä olisin halunnut ottaa yhden askeleen tolle sarjalle, mä otin 2, mutta ei se haittaa, meni kuitenkin yli. Sillä ei ole onneksi aikaan kauheasti vaikutusta. No niin, maistuin äsken kaprisunia. Maistuu oudolle. On se parempi kuin siis janoon niinku kuoleminen, mut niinku en ostais. Kyllä mä voisin tätä juua, mutta en mä ehkä uudestaan ostais. Et omaa rahaa käyttäisi. Niin, jos äiti ostaisi, niin kyllä mä Koitin maistaa uudestaan, on edelleen yhtä pahaa. En tykkää. niin, kokeile silleen, että se ei niinku juottais näin. Maistuu paremmalle silleen. Mä tiedän mitä sä teet. Eiku, Hei, laitetaan näitä muitakin kokeilemaan. Sohvi, koita kaprisunia. juo sitä silleen näin. Onko se hyvää? Niin mä sanoin, että se on tolleen juomalla hyvää. On se ihan hyvää. The kid is not my son. Te ette tiedä kuinka rankkaa siis tää on tää uusinta. Tää on niin rankkaa, että... Tiedän. Se menee sen jonkun Ellan jälkeen. Kuka tää on? Mikä tän nimi on? En tiedä. No voi vit. The kid is not my son. Sonion. Son. Okei. Toi on vasta toka Oona. Mä oon oottanut tässä ihan turhaa. Niinpä. Hiukset on ihan sikakuolleet. Mulla on rippikonfirmaatio. Niin siis, mulla on konfirmaatio huomenna ja mun hiukset on kuolleet. Toivottavasti äiti osaa tehdä niille jotain. Nyt me mennään haastattelemaan tyyppejä. Ei. Saa, kyllä siellä juoda saa. No niin. No kun ei niitä sanota välttämättä aina, että hylätään. No niin, mikä sun nimi on? Jila. Mitäs sulla on mennyt luoka tähän mennessä? Siis, oon yllättynyt oikeesti. Mikä fiilis? Hyvä. Okei, voi vit, mennään sitten takas saliin. Hyvä. Super. Jaksaa. Hyvä. Yes. Ei haittaa. Moi. Moi. Raparpar. Moikka! Nytten haastatellaan ihmisiä täällä. Mitä mä kysyn niiltä? Keksi joku hieno kysymys. Mä kysyn, minkä värinen hammasharja ihmisillä on. Moi! Moi. Mikä sun nimi on? Sohvi. Minkä värinen sun hammasharja on muuten? Silleen... Pinkki. Tässä... Mä laitan sulle salkkakuvan, niin editoi tähän kuva ei salkan, kun siis Sohvin hammasharjasta. Joo, tähän tulee kuva Sohvin hammasharjasta. Moikka. Moi. Mikä sun nimi on? Oona. Minkä värinen sun hammasharja on? Valkoinen. Milloin viimeksi vaihoit se? Tyyli kuukausi. Okei, hyvä. Joo. Okei, nyt mennään jatkamaan tätä. Ai, hei, tuu tänne. Iri! Moikka! Moi! Minkä värinen sun hammasharja on muuten? Läpinäkyvä. Mikä sun nimi on? Narina. Milloin viimeksi sä muuten vaihoit sun hammasharjan silleen, että niinku...
sä niinku uuden? No sain mä tossa muutama kuukausi. Okei, no sit sä et tarvii uutta, kun Sohvi on vaihtanut viimeksi puoli vuotta sitten hammasharja. Moi. Mikä sun nimi on? Linear Emma. Minkä värin sun hammasharja on? Mustavihreä. Voitko sä laittaa kuvan mulle siitä? Ehkä. Kiitti. Tässä on Emman hammasharjasta kuva. Katsotaan, onko se pahin kuin Sohvin. Mikä sun nimi on? Irina. Sano raparpar. Raparpar. Kiitos. Taas kysymys. Raparpar. Raparpar! No niin, sano raparpar. Sano raparpar. Sohvi. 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 Sano raparpar. Raparpar! Mä haluan sanoa uusiksi. Mä sanon uusiksi. Raparpar! Kuvatkaa joku. Mä haluan sanoa uudestaan. Nyt ei enää kertaakaan. Sano raparpar. Mikä? Raparpar. Raparpar. Yes. Kiitos. Raparpar. Yes. En mä uskalla kysyä keltään randomilta, kun mitä jos ne ei tiedä koko hommaa ja sanoo, mitä vittu. Sano raparpar. Mikä? Raparpar. Yes. Okei, mä en uskalla enää kysyä, koska kukaan ei tiedä mikä se on, niin en mä kehtaa. En mä halua. No niin, tänään kysellään ihmisiltä raparparia. Mennäänpä kysymään täällä. Keneltä me kysellään? En. Mä käyn tästä. Joo. No moikka, onko tää No niin, päivää kaikille täällä. No niin, haluatteko tulla tämmöseen mikä kuulostuu? Joo! No niin, sanokaa raparpar. Mikä? Raparpar. Raparpar. Joo. Moi. Moi kaikki. Hyvä kanava. Joo. Samaa mieltä. No niin, kiitos kaikille, ketä oli meidän tuossa kuulustelussa. Ja varsinkin jos sanoitte raparpar, niin olette ihan parhaita. Raparpar. Katso Sohvirataa. Pitäisikö siitä muuta tulla Okei, no niin. Mennään haastattelemaan sitä just ennen rataa. Äkkiä, tule nyt. Moikka. Moikka. Mitkä fiilikset? Vähän jännittää. Sitten kato, jos sit niinku log-innaat, meet vaan niinku clean round toi. Ja sitten log-innaat tossa, kun oot päässyt ton puhtaasti. Joo. Joo. Sohvi, No. mene puhtaasti. Joo. Mä yritän. Okei, eli mitkä sun tavoitteet? Loppu se vittu. Sano uudestaan. Päästä sinne Green Round-radalle ja sitten silleen, että se olisi ihan se minä. Ei kun sinne, ei kun päästä uusintaan, joo. Ei kun musta tuntuu, että täällä onkin yksi fanni. Sitten, että olisi se mihin hyvä aika. Mä selostan tän. Okei, eli seuraavana... Nyt Ei oo seuraavana vielä. no, valmistautuu Sohvi. Nyt Sohvia saattaa vähän jännittää. Saanko mä selostaa kertoon, jos sä selostat Sohvin? Et. Aika ilkeetä. Nytten kun ollaan kysytty niin monta raparpar, niin nyt te voitte sanoa itekin. No niin, hienosti sanoitte. Yes, mahtava. Mitä vittu? Raparpar! Okei. Äkkiä. Mä talutan sua nyt. Noniin. Otu tätä sinemaa. Mä en saa huutaa tää mikrofoniin. Mä unohin. Jälkää vähän kauemmas, jos alkaa huutaa. Rauhassa. Hyvä. Joo, Sohvi rauhassa. En. Se haisee. Ainoa. Sohvi, mennessä mennä talaukselle. Okei. Ei. Pystytkö randona? Okei, no niin. Sohvi näyttää siltä, että se menee tosi hyvin. Ei, mutta oikeesti se, kun se menee vaan silleen. Kun se menee tosi hyvin. Vittu. Se on just noin. Ei se pahasti ole. Okei, se toimii. Mä näytän puolia, Sohvi. Mitä? Nyt logiin! Hyvä Sohvi! Mene!
Sika, hyvä. Mene vasta rekkiä. Mitä sun mielestä meni? Noniin, nousit ylös sieltä. Kerää itses. Näytä sormisi. Hyvä kettu. Okei, eli ensimmäisenä hypätään ykkösestä. Tämä on sateenkaarieste. Todella hieno. Sitten kukkaiseste. Sitten hypätään liekin heitiin. Kerttuun. Hyvä. Hyvin. Pääset. Hyvä. Pääset. Sä pääset sen. Yli. Hyvä. No pitää kannustaa. Hyvä. Jos et huolta kannustata, niin mikä oikein seinälle? Nyt sinne. Hyvä, pääset yli. Yli. Hyvä. Loppuun. Sä jaksat. Ei haittaa. Loppuun. Hyvä. Miten meni? Ihan hyvin. Siis mun mielestä sulla meni ihan sika hyvin. Tuu pois sieltä kentältä nyt. Siis mun mielestä sulla meni ihan sika hyvin. Kuulitko kun mä huusin sulle, että loppuun? Mua ärsyttää. Mä uskon sua. Mut Sä pääsit uusintaan, toisin kuin minä. sä pääsit uusintaan, hei. Ai joo. Mä olisin, että ei tää on yhdellä, niin mä ponnistin varmaan tästille. Siis musta tuntuu, että mulla vilahti perse tuohon radalla monta kertaa. Siis mä kerron nyt tän näille katsojille. Siis jos te ette huuda, kun te niinku kannustatte, niin menkää rakee seinälle. Onko Te, SM-vlogi? joo, SM-vlogi, te muistatte. Joo. Minkä vaikka rakee seinälle? Menkää vaikka rakee seinälle. Mä mietin tiputtaa mun puhelimesta. Ei, oota. Nyt mennään rakee seinälle. Menkää rakee vaikka seinälle. End of flashback. Rakee tolle. Rakentaa seinälle. Ihan oikeesti tyhmä seinä! Ihan oikeesti tyhmä seinä. Oikeesti. Tyhmä seinä. Oikeesti. Vitun seinä. Oi sä oot ihan kokka, mä en ikinä luota sun tälle. Sä oot ihan hirveä. Menkää vaikka rakee seinälle. Siis mä nyt kuulin täällä mikki kädessä ja katsotaan jos tänne tulee jotain kivoja tyyppejä. Ja vois vaikka täällä niinkun haastatella. Onko siellä paljon muhkuroita? Kiitti. Nää loppukisat on nyt kivat, kun ei tarvii stressaa. Mitä? Et nää loppukisat on kivat, kun ei tarvii stressaa omilla. Joo, ei tarvi kisata, niin se on hauskaa. Mut toi oli oikeesti tosi kiva rata, mä tykkäsin. Moikka kaikki. Moi Salkan. Sä laitat tän sun Moi Salkan YouTubeen, sä laitat tän YouTubeen tai meille Red Bullit kaikille velkaa. Joo, ja tämä tyttö tässä pääsi just aluemestarisarjan puhtaasti. Joo, Niin, Salka menee myös kohta. Se on tuolla. Mä kuvaan sitä nyt vähän. Salka on tuolla. Sä näytät ihan hassulta. Hyvä jalka. Yes. Anna mennä. Hyvä. Ihan super. Nyt ylös. Yes. Hyvä. Miltä tuntuu. Kuolin low-key. Se meni yhdellä askeleella sen pikan väliin. Harva menee. Se oli hyvä. Sulla oli ihan sairas ilmavara okseleilla. Niin oli. Mä kuvasin sulle tälleen. Moikka chatti, mä olin sekunnin päässä sijoituksesta aluemestiksessä. Mutta meidän hyvä pikku erityinen sai SM-paikan. Mä huusin Kiitos. Hyvä Salka. Mene. Joo. Hyvä. Hyvä. Ei haittaa. Hyvä, keskity. Hyvä. Ei haittaa, hyvä. Kyllä sä pärjät.
No niin, päivää. Nyt se alkaa vähän unohtanut kuvata ja tuhmailla täällä näin, mutta no oot se vähän tässä loppupuolella, mutta joo. Emma Linnea-Ratia, meidän estealueen mestari, joka sai SM-paikan. Mites meni se rata? Ei metrivitonen vaan. No siis, meni aika kovaa. Vähän sähläsin. Näytin vähän siltä, että mä olisin Haaland, mutta siis voitto tuli ja... Entä mitä se metrivitonen? No, noin kaikki mun kaverit huusi mulle, että Haaland ja rupas naurattaa vitusti. Otin jonkun pikkukokoisen muurin alasekana. Sitten jonkun okseri. Sitten vielä jonkun pystyn. Huusin perkele kesken radan aikana. Juu, mut tuli kato voitto silleen. Kato en oo treenannut, kun lahjattomat treenaa, niin. Jep. Moikka. Mitäs meni estealueen mestaruus? Siis niin hyvin. Mä paransin niin paljon siitä 80,2,1, että on kyllä ylpeä itsestä tässä. Jes, ja mikä siellä siitä tulikaan? Vitossia. Okei, entä mitäs meni tää metrivitonen? Tääkin meni kyllä tosi hyvin, että on ylpeä itsestäsi kyllä. Joo, sulle tulee kai sijoitus. Koska tässä ei oo puhtaita enempää. Pääsit sä puhtaasti? Stella, onko sulla kuvaajaa? Onko sulla kuvaajaa? Okei, hyvä. Mitkä on fiilikset ennen rataa? Siis pelottaa ja musta tuntuu, että mä en uskalla mennä täysiin, mutta mun on pakko mennä täysiä. Älä mene täysiin, koska tässä on sen verran vähän puhtaita. Okei. Mene niinku silleen, että sä keskityt jokaiseen. Ja jos sä tiputat jonkun esteen, niin sit menet täysiä. Selvä. Mahtavaa. Pikavalmennus tähän väliin. Mun kantapäähän sattuu. Ei oo kivaa. Siihen ei satu sillä normaalilla tavalla, vaan siihen pistää. Se tuntuu siltä, että mulla on tikku jalassa. Ei oo kivaa. Niin. Mitkä on fiilikset ennen rataa? Vähän jännittää, mutta silleen en mä ota tosta paineita. Mites alueen mestaruus meni? Mä oon tyytyväinen. Puhdas tuli. Mäkin oon sun puolesta. Säde. Haluatko sä haastatteluun? Mitä? Mites sulla meni se estealueen mestaruusrata? Niin kumpi se niistä oli? Se oli se 90 metriä. Se meni ihan hyvin. Mä ehkä ekaa kertaa ikinä niin kuin yritin mennä vähän lujempaa, mitä niin kuin normaalisti. Et mä oon ihan silleen tyytyväinen siihen, mutta ehkä olisi voinut mennä vielä lujempaa. Se oli ihan tosi hyvä rata ainakin mun mielestä. Onko sä mennyt tän jo? Oot. Joo. Mites se meni? Mä sain puhtaan. Tosi hyvä. Silleen koitin mennä niin kuin reippaasti kanssa. Tosi vähän hyvä. sellaista sipsotusta ja tommoista, mutta... Tosi hyvä. Mahtavaa. Nytten me metsästetään Emma Linnea-Ratiaa. Ja erityisiä. Emma Linnea-Ratia, sohvi menee ihan juuri. Mä ottaisin nyt housut pois niistä. Okei. No tuu sitten kohta. Mahtavaa. Hyvä sohvi. Mä oon sun isoin fani. Hyvä poika. Voit sanoa mun keppani. Voin. Ihana. Tää on kyllä ton Emma Linnearin keppari hevoni. Tsemppiä Sohvi Honkaluomalle tähän rataan. Mä saan sit energiaa. Tänään meillä on tässä tämmönen Hyvä. Sohvi Honkaluoma. Hänellä on Emma Linnea-Ratian ratsu. Ei haittaa! Okei, no niin, annetaanpas tämä video nyt Salkalle. Nyt lopet. Meidän sopsumme sai sai metri vitosen luokasta vitossian. Mitä ihmettä, mitkäs on fiilikset? Todella hyvät. Mahtavaa, se on lapsi ja se päässyt. Mä olin niistä lyhyin siellä, mä oon ihan... Joo, mä katsoin. Hyvä. Hyvä. Ei haittaa. Jaksa. Mene. Mun kaverit lähti jo, mutta joo, tosiaan pisteratsastuksesta tuli 2. Siinä oli 5 osallistujaa ja mä sain 2 pistettä vähemmän kuin 1. Tää maide ehkä loppuu tähän. Joo. Kiitos kun katsoitte, nähdään seuraavassa videossa.